No. Kysy oikein teet, eikö nää pitäis lähteä niinku hakee kilpuria lähtee Aasiassa? No mutta tota no mitä sitä autokasta ees? Sitä paitsi tässä on keramikki päällä, niin tää on hyvin nopee. Tää on ihan simsalabim, niin tää on puhas. Ollaan ihan just valmis. Siis mä ihmettelin eilen illalla, kun laitettiin autoa traileriin vuorokautta ennen, pitää olla paikan päällä. Älä huoli, kyllä me tästä vielä kiire saada. Niin kun mä mietin, että mikä tänään menee vituissa. Kello on 16, kun me ollaan hakemassa niitä noin maksimilta ne sponssitarrat. Meillä on se kärry perässä, lähdetään ajaa messukeskukseen. Lahesta messukeskukseen se tunti, eli kello on 5. Sitten otetaan se auto pois sieltä, kello on 6. Mennään kotiin, kello on 7. Se on aika lailla aika. Hetkone. Vähän myöhässä ollaan siis vaiheessa. Nyt me ollaan niinku, elikkä nyt me ollaan tässä vaiheessa, me lähdettiin tallille, niin me ollaan niinku 2.5 tuntia myöhässä aikataulusta siitä, että me ollaan lahdettu. Elikkä siis 3.5 tuntia ollaan tällä hetkellä myöhässä aikataulusta, me aloitetaan vasta tää. Eli jos joka hommassa tulee niinku tunti tai kaksi lisää, niin ollaan valmiita huomenna. Se voi olla, että se 24, että me päästään sieltä hallista pois, niin siellä vahtimestari tusuttelee, että voisitteko lähteä vittuun tämän keilahallista. En halua nukkumaan. Mä sanoin Jelenallekin, että mä tuon varmaan 4 aikaan ne sen tarrat. Kun mulla on sen lamppukalvat, että ne ajattelee, että ne tummentaa tänään vielä ne etulasit. Ja sitten Villelle oli jotain tarroja. Sekin ajattelee, että se tummentaa jotain. Tärkeintähän ei ole määränpää, vaan se matka. Matka on se tärkein. Eli se, että jos me ollaan vähän myöhässä siellä määränpäässä, niin se ei ole kuitenkaan niinku ihan hirveä paha juttu, jos on ollut hauska matka. Sanotaanko nyt näin, että mä oon sen verran uupunut. Mitä me nyt tehdään täällä? Ainakin me haetaan ne kortit ja logot ja pelit. Kun Villelle piti hakea jotain. Sitten oli tuolle Draamadriftille piti hakea jotain. Ja onkin täällä on kännykkä tänne viesteen. Kato, täällä on Findriftin tarot jaossa. Käykääs tykkää Findriftin Facebook-sivusta. Kato! Morjesta! Nyt jäi kiinni itse teossa. Mitä siis? Yritin repi pois sitä siinä. Tuus kattoo. Yritin pois ja repi sitä. Kumpi tänne olisi laittanut tänne? En tiedä yhtään kuka on. Onko mitään hajoa kuka tänne on laittanut? En tiedä. Ei oo hajoa. Just. En tiedä. Mä tätäkin mä yritin repiä tästä pois, mutta se on jotenkin niin hyvin tarrautunut siihen, että ne ei lähtenyt. Mutta niin, no varmaan joo. Pitää pitää sitä sitten siinä. Mutta ei mitään, hei menkää te sinne, niin mä lähden töihin. Mulla oli jotain kaukaisen juttuja ja sulla on täällä. Mulla oli... Joo, täällä. Ai sulla oli siellä. Ai se on siellä ja täällä. Joo. Täällä on niin paljon teippiä, että tänne eksyy pieni. Tää onhan meikäläiset. Onks nää Villelle? Kokeilet miltä meikäläisestä tuntuu nää teidän jutut aina, niin otat nyt molemmat kainaloja ja kannat ne alas. Mun pitää kokeilla mikä sulta tuntuu. Niin, Niklas niin. Hei, otas noin tuotana, niin tosta kantoon. Niin tuotana, niin me Terhi oli joku juttu tuolla. Anssi, tää on kyllä rankka laji, että oho. Alkala olla teikäläinen. Tankers. Mikko, no. Sun nippari. Minne laittaa? Sitten tähän pitää laittaa niinku, että Terhille. Joo. Pitääkö se laittaa sydän vai tähti vai minkälainen? Sydän on ihan kiva. Ole hyvä. Sitten mitäs teille laitettais? Niko. Bremsemodsille. Ja teippas tän väriseksi niitä auto. Tää on loppupala, mikä mun nyt, mä nappasin sen vaan sit alusta. Tähän tulee näin mainos. Kulttipinus.fi. Tää pitää saada Nikolle mukaan. Sitten oli meidän sponssitarra. Joo. Me just otettiin aikataulua kiinni äsken 2 tuntia. Jätettiin vaan hommaa. Siis viideltä ollaan messukeskuksessa. Okei. Kello 2 sulla nyt joku, siis mä en tiedä kun... Kello on nyt 4. Ei oo todellakaan olla 5 messukeskuksessa. Puuhikselle ohjeet. Tai Puuhikselta tuli ohjeet.
makaa siinä 6 aikaa viimeistä. Asia kunnossa. Kello on nyt 4. Tällä suomalaista käsityötä. Tän takia nämä hommat maksaa. Tällä ei pitää koneella tehdä. Käsityö maksaa. Niin, käsityö maksaa. Niin kauan kun me odotetaan näitä teippejä kaikkia tällä, niin käy vähän laittaa se traileri kiinni ja kaikki sieltä mukaan. Ne rollapit ja kaikki on siellä. Ai niin ne! Hyvä kun muistit. Mä oon lukenut sitä koelaudasta sitä juttua, kun kovin tumaan. Hei, sinne pitää laittaa, mutta tää voisi ottaa ne jalat kanssa. Niihin no, lippuihin. Tästä mä en mennä etsiin niitä, koska ne on siellä kaikkien korisarjaosien alla. Oh. Älä sammuta nyt! No kun mä haluan löytää... Näistä tulee lihasorkas ihan justiinsa. Mä haluan löytää, joka lennättää sen. Menee ihan sanattomaksi tässä. En tiedä mitä sanoa. Mennään pakkaamaan. Joo. Tulla. Sitten pitää laittaa kärryn alle erikseen. Se on varmaan hyvä poliisille sit kootut selitykset. Etiks tää jäänyt just kun mä oon kusella loppu? Aatana, sä voi saa kusta rauhassa ees. Kuuluu vaan krrrr. Osuuks se? Ai osuuks, se on jo maassa nyt taivaasti. Oikeesti. On, peruta. Menikö se rikki? Ei, siinä on hyvä. Opa. Se on yhteistyö, joka toimii. Niklas lähtee kuseleminen. Nää hommat pitää tehdä yhteistyössä. Näin se homma rokkaa. Kuselle asti, kun se on osunut maahan. Arvaappa 2 kertaa unohtaakseen nää rollasit ja kaikki lähtee menemään. Haluan mä kuulin sen vessaan asti. Osuuko? Apua! En mä pääse täältä pois. Oi. Nyt sattuu. Jep. Luotetaan piirtämään. Näitä sitten jakamaan vaan. Siis mitkä sponssit siellä on siis? Ekshaka, Rattle ja... Nyt me otettiin hetki sitten kiinni. 2 tuntia nyt ollaan 1,5 myöhässä. Tämähän meni hyvin. Ei meillä varmaan elekmaa. Hei. Elena kysyi, että olisiko mahdollista tällaisella aikataululla saada tarroja messuille. Ja hän kysyi maanantaina. Mä olin silleen, että no en kyllä tiedä tällä aikataululla, että aika tiukka, mutta voin jotenkin kysyä, että jos
Anssi ja kumppanit pystyy tämmöset tuottaa. No tässähän ne on. Nyt on torstai ja hyvin, hyvin pysyttiin aikataulussa. Sitten kun mennään tähän Nikon aikatauluun, niin mä kysyn tuntia ennen kuin me lähdetään messuille, että me tarvittaisiin sponsoritekstejä. Että tota, katsotaan nyt. Annen pikkasen niin kuin aavistuksen tiukemman aikataulun. Katsotaan, miten tästä suoriudutaan. Menikö se oikein toi kirjoitus? Onko se oikein? Tiedossa ei osaa lukea. Ei vai? Ei. No mut sä opit kyllä. Tästä tulee ottaa viimeisiä sponssilogoja ja jos katsotaan aikataulua, niin mä olis pitänyt olla Helsingissä 45 minuuttia sitten. Ihan hyvin ajoissa ollaan vielä. Oliko siinä kaikki? Siinä taisi olla kaikki. Ne kaukaiset teippirullat vietiin autoon ja mennään näillä. Sitarrat. Check. Check. Hei, siinä oli hyvä paikka kirjoittaa ruukka. No se nyt meni. Roll up. Check. Lippu ja jalat. Nyt on jalat. Sitten lippujen. Me ollaan kuitenkin matkalla. Aina me ollaan matkalla. Nyt jos kellaan vähän sitä nauhaa taaksepäin ja kello on 19, niin missä meidän pitäisi olla? Mä pitäisi olla kotona. Joo, no ei ollut. Ei. Moro. Oliko jotain lamppukalvoa vielä? Pitikö sinne draamalle, draamadrifti tyttölölle viedä Elenalle? Piti. Oliko se tossa messis kanssa? Ei. Okei. Okei. Okay. Entäs yhdistelmä kääntää sitten sinne? Käännäks mä yhdistelmän? Lähdetään Amerikan car show. Niklaksen auto viedään sinne. Meillä on vähän kiire, kun me piti neljältä olla siellä jo. Kiitoksia. Ei te tarvinnut sulkea meidän takia. Ei tässä nyt niin kiire ole vielä. Että. Mutta hyvää työtä, pojat. Latu on vapaa. Joo. Kiitos. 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 On niinku rattimies. Ajetaan niinku... Se on parempi tunto ratissa kuin vaan... Niinku ajo hanskaa. Mitä sä ajo hanskalla, kun... No sanoinko säännöt, että pitää laajaa? On, ja ne pitäis olla ehjät. Mä en suostu ostaa uusia. Joo, ei vissiin näytetä tuota YouTubessa. Aika rehellinen.
Sanoin, että mulla on auktoriteetti, taso, että se tulee. Äsken kun se ajoi sisään, niin mä katsoin kelloa. Mä oon sanonut, että ennen 9 pitää olla täällä. 20-57. Joo, mutta... Saa vähän semmoinen drifting jäljen siihen kanssa, koska... Ei vai? Kuvaat tätä! Niin kuin ekaan kerran rostikkeen. Länsikin ja hyvää yötä. Mennä lähtis vaan.